Kuuntelet Marias Superpodia, podcastia, jossa keskustellaan avoimesti ja rehellisesti elämästä pitkäaikaissairauden kanssa. Tämä podcast-jakso on tehty yhteistyössä Neuroliiton kanssa, joka on MS-tautia ja harvinaista neurologista sairautta sairastavien sekä heidän läheistensä oma järjestö. Moikka! Tervetuloa taas uuden jakson pariin ja tällä kertaa onkin sillä tavalla vähän spesiaalijakso, että mulla on täällä kyllä vieras mukana, mutta hän ei sairasta MS-tautia ja hän on minulle merkityksellinen ihminen, hyvä ystäväni Jenni. Tervetuloa. Kiitos. Me ollaan tunnettu tai tiedetty toisemme sillä hyvin pienestä lähtien jostain 5-vuotiaasta, mutta tämä meidän ystävyys ei ole kyllä heti ottanut ihan tulta alleen, että siinä taisi olla alkuun vähän semmoista, että ei ehkä oikein pidetty toisistamme ja ystävyys on sitten kasvanut vasta vähän niin kuin myöhemmin, mutta siis tuolta jostain ala-asteelta asti ollaan kyllä oltu hyviä ystäviä. Joo, se on kyllä aika hurjaa, että jo joskus 5-6-vuotiaana on ollut niin vahvat tunteet, että silloin on jo päätetty, että tai osannut ajatella sellaisia asioita, että toi ihminen ei ole ihan my cup of tea. Niin, ja me ollaan muutenkin... Alkuun. Niin. Alkuun. Joo, niin nyt on pare olla kyllä your cup of tea, koska niin. Kerrottakoon, että Jenni on meidän tyttären kummitäti myöskin ja Tyynen kummitäti, eli meidän koiran sitten kans. Mutta meissä on myös semmoinen, että me ollaan oikeasti aika erilaisia ihmisiä, että jotenkin sitten hassusti niin kuin, ehkä tässä nyt toimii tämmöinen sanonta, että vastakohdat jotenkin vetää puoleensa tai jotain, että silti ollaan kuitenkin sitten niin kuin hyviä ystäviä. Tasapainotetaan ja täydennetään toisiamme. Joo, just näin. Hei, syy minkä takia Jenni on nyt täällä vieraana on se, että silloin kun mä sairastuin MS-tautiin, niin olit niin kuin sillain, vahvasti mukana mun elämässä ja halusin nyt tuoda vähän niin kuin tämmöistä niin kuin pikkasen erilaista näkökulmaa taas ja katsantokantaa niin kuin, tähän sairastumiseen ja sen kanssa elämiseen, niin sen sijaan, että tämä on joka jaksossa joku toinen sairastava, niin nyt sitten keskustellaan vähän siitä, että miten tämmöinen niin kuin diagnoosi voi vaikuttaa ystävyyteen tai vaikuttaako se ollenkaan tai minkälaisia niin kuin ajatuksia se ehkä herättää. Silloin kun mä sairastuin, niin mä olin tosiaan 27, joo, kyllä, 27-vuotias ja silloin opiskelin vielä, mutta oli kuitenkin niin kuin siis semmoisen, aikuinen, mutta semmoisessa omanlaisessaan niin kuin ehkä murroksessa kuitenkin. Meillä on aika tiivis tämmöinen kaveriporukka ja olin sitten ensimmäinen meidän kaveriporukasta, ketä sai jonkun tämmöisen niin kuin pysyvän diagnoosin tai ketä ensimmäisenä niin kuin sairastui mihinkään vakavaan, niin me voitaisiin vähän ruveta juttelemaan siitä, että miten silloin niin kuin asiat meni ja minkälaisia niin kuin fiiliksiä se herätti puolin ja toisin ja onko se vaikuttanut jotenkin nyt esimerkiksi niin kuin meidän ystävyyteen tässä tämän viimeisen 10 vuoden aikana? Joo, keskustellaan vaan. Haluatko sä itse kertoa, että miten se alkoi? Mullahan siis nyt itse asiassa pakko kertoa tähän. Mä juuri tuossa viikko sitten törmäsin yhteen myös semmoiseen vanhaan ystävään sieltä vähän teiniajoilta. Ja hän sanoi mulle, että hän seuraa sua niin kuin siellä Instagramissa ja muuta. Ja silloin kun mä oon julkistanut tänne, että mulla on tämä MS-tauti, niin hän sanoi, että hän muistaa, että silloin kun ollaan oltu jotain 15-16-vuotiaita, niin on ollut joku semmoinen niin kuin pätkä, että mä oon niin kuin valittanut, että mulla on niin kuin varpaat puutuneet. Että mulla on varpaista lähtenyt kokonaan tunto. Ja silloin kun mä oon perustanut sen mun blogiin ja kertonut, niin hän oli heti niin kuin muistellut nämä keskustelut ja ollut sellainen, että onkohan sillä Marialla ollut silloin jo se MS-tauti. No, who knows? Mä en itse siis edes muista tällaista ollenkaan, että näin on käynyt tai että mulla on ollut niin kuin tämmöinen jakso, mutta ehkä se on silloin sitten voinut olla jo
jo jotain niin kuin tähän liittyvää oiretta, koska puutumisoireillahan mulla niin kuin sitten lopulta alkoi nämä pahenemisvaiheet, jotka johti sitten tutkimuksiin ja diagnoosiin. Eli mullahan lähti sormista tuntoja loppuviimein tuosta keskivartaloihosta ja reisistä ja sitä kautta sitten hakeuduin sinne tutkimuksiin. Ja mä en oikein itse muista sillä lailla kauhean, toki siitä on myös jo 10 vuotta aikaa, mutta sillä lailla kauhean tarkkaan. Mutta oliko niin, että sanoinko mä sulle jotain jo silloin, kun vielä tutkittiin, että nyt mulla tehdään tämmöisiä niin kuin tutkimuksia? Joo, kyllä mä uskon, että me puhuttiin näistä tutkimuksista, mutta sen mä muistan hyvin, että sitten kun sä menit kuulemaan niitä vastauksia. Joo. Mutta onhan me ollut pakko niistä puhua, en mä olisi muuten niistäkään tiennyt sitten. Ja mä muistan silloin, kun sä niistä tutkimuksista puhuit, ja kyllä musta tuntuu, että sä silloin jo itse mainitsit MS-taudin. Mutta tietenkin se oli itselle tosi tuntematon. Ja vielä sen ikäisenä, mä aloin kyllä tuossa miettimään, että oliko se 27, oliko se sitten kuitenkin vähän nuorempi vielä? Ei kun kyllä mä oon ollut 27, koska mä oon nyt 37 ja siitä on 10 vuotta aikaa, se oli 2013. Okei. Joo. No niin, mutta tosiaan se, että silloin ehkä sä olit itse jo puhunut siitä, mutta sitten kaikki tommoset niin kuin, no jos voi sanoa, niin kuin, että suuremmat niin kuin jutut, isommat sairaudet, mistä ei siis itsellä ollut mitään tietoa, niin tietenkin sitä sitten vaan ajatteli silleen, että no ei mitään ole ja se on jotain muuta, mutta hyvä kun tutkitaan. Ja sitten ei sitä osannut oikeastaan niin kuin ajatella sen enempää, eikä ehkä oikein halunnutkaan ajatella. Niinpä. Joo, mähän arvasin sillä aika aikaisessa vaiheessa sitten, tai siinä kohtaa, kun oli se ensimmäinen magneettikuva otettu tuolta kaula- ja rintarangasta, ja se tulos oli, että oli muutos ja että demyelinisaatio niin kuin todennäköisin, niin vähän silloin sitten jo arvasin, että tässä voi olla nyt MS-taudista kyse, koska tosiaan edeltävänä keväänä oli just koulussa opiskelin sairaanhoitajaksi, niin käyty läpi kaikki nämä neurologiset sairaudet, niin tiesin, mikä sairaus tämmöistä voi aiheuttaa. Mutta muuten mä mielestäni en niin kuin, välttämättä meidän niin kuin muilla ystävillä kauheasti puhunut siitä, että nyt niin kuin, on saattanut mainita, että on ollut niin kuin jotain oireita, mutta nyt että tutkitaan ja sillä epäillään, että sitten vasta kun se diagnoosi varmistui, niin sitten mä taisin laittaa viestiä meidän niin kuin tuommoiseen yhteiseen WhatsApp-ryhmään, että nyt on niin kuin tämmöinen tullut. Ja sä tosiaan joskus aikaisemmin mainitsit, että silloin kun mä oon ollut menossa kuuntelemaan sitä diagnoosia, niin me ollaan törmätty siinä tyksin jossain pihalla, ja mä en muista sellaistakaan siis yhtään. Mulla ei ole niin kuin mitään mielikuvaa semmoisesta tapaamisesta, mutta siinä on varmaan niin kuin monta päivää aika semmoista niin kuin sumeeta, että ei ehkä niin kuin sit oikein ole ihan kartalle, että mitä kaikkea sitten tapahtukaan. Joo, kyllä mä muistan, että me tavattiin sitä ennen, just kun sä olit sinne menossa, ja ehkä siinäkin kohtaa vaan ajattelin, että no, menet kuulemaan, ja sitten elämä jatkuu. Niin. Että sitä vaan jotenkin, ja kuten sanoin, niin musta tuntuu, että itse varsinkin, toki puhun vaan nyt itsestäni, niin jotenkin silloin alle 30-vuotiaana, niin jotenkin sitä vaan tuntee itsensä niin semmoiseksi kuolemattomaksi. Kyllä. Että ei niin kuin osaa, ja sitten tietenkin se, että ei ole niin paljon sit kuitenkaan kohdannut, vaikka omassa työssäni kohtaan kuolemaa, niin sitten kuitenkaan niin kuin sillä tavalla lähipiirissä, no joo, tietenkin isovanhemmat on kuollut ja näin, mutta nyt sitten taas se on ihan selvää, että vanhemmat ihmiset lähtee ja se on niin kuin, se kuuluu tähän elämään ja näin, mutta että mitä nuorempaan ihmiseen mennään ja sitten kun mennään niin kuin sairauksiin, toki MS-tauti nyt ei ole mikään niin kuolemansairaus niin sillä niin. Mutta niin kuin tavallaan se, että jos puhutaan niin kuin ylipäänsä sairauksista ja tämmöisistä niin kuin kuitenkin vakavammista sairauksista, niin kiva, mä aloin heti puhua kuolemasta, mutta tavallaan se vaan niin kuin tarkoitan sitä, että sen ikäisenä niin jotenkin niin kuin sitä ei osaa ajatella yhtään mitään, että joku sairastuisi tai olisi mitään vakavampaa niin kuin ylipäänsä. Joo, ja koska siis kerrottakoon, että meillä on tosiaan tämmöinen niin kuin tyttöporukka, niin me ollaan niin kuin eletty kyllä vähän semmoisessa niin kuin tietyllä tavalla pumpulissa, jos nyt voisi sanoa, että niin kuin just sinä aikana, kun me ollaan oltu lapsia ja nuoria, niin ei niin kuin kukaan meistä ei sairastanut mitään, kenenkään sisaruksista kukaan ei sairastanut niin kuin mitään, ei kenenkään vanhempi ei sairastunut mihinkään syöpään, mitkä tiiäks voisi olla niin kuin täysin mahdollisia niin kuin, skenaarioita, niin meillä ei oikein niin kuin kellään ollut niin kuin kauheasti tiiäks just mitään ennen kuin sitten tuli tämä mun
MS-tauti. Nyt toki sitten taas 10 vuotta myöhemmin, niin mun isä on kuollut syöpään ja on niinku tullut erilaisiin niinku keissejä, mutta se oli niinku todella niinku ensimmäinen tämmöinen Kyllä. kriisi, jos voisi sanoa. Kyllä, ja ehkä se, ja senkin takia niin kuin ehkä just otti sen kuoleman tavallaan, että siinä iässä tosiaan sitä niin kuin ehkä yhdisti kaiken. Että jos, ja sitten kun puhutaan, että on niin kuin tommonen pitkäaikaissairaus. Niin olisiko se sitten, tai ylipäänsä, että se on niin kuin koko sun elämän, että ethän sä MS-taudista saa niin kuin parannu, vaikka se voi olla niin kuin hyvänä kulkee. Joo. Niin se, että niin, että MS-tauti on niin kuin loppuelämän Niin, MS-tauti on loppuelämän sairaus. Niin. Ja sitten tavallaan sen niin kuin helposti yhdistää siihen, kun sulla ei ole tietoa siitä ja sä kuulet, että toinen on sairastunut semmoiseen tautiin, mitä ei voi niin kuin parantaa. Niin. Ja sulla ei ole tietoa sairauksista, niin sit se on niin kuin melkein se, että no, oliko tämä tässä? Että niin. mitä tuolla ihmisellä niin kuin tapahtuu, vaikka ei halua ajatella sitä asiaa, haluaa niin kuin tsempata sitä toista, että kyllä tämä tästä ja sähän voit hyvin ja sullahan on kaikki vielä elämä edessä ja eihän se edes päälle päin näy. Niin. Ja sitten sitä vaan niin kuin ei osaa sillä tavalla käsitellä. Joo, ja mä oon aikaisemminkin niin kuin puhunut siitä, että sairastuminen on kriisi niin kuin sille, joka sairastuu, mutta se on myös kriisi perheelle ja ystäville ja läheisille, koska siinä tulee just se, että kukaan ei oikein tiedä, että miten tähän nyt pitäisi niin kuin suhtautua ja joutuu niin kuin ehkä vähän puntsimaan uusiksi niin kuin asioita ja monelle varmaan tulee just semmoista niin kuin pelkoa toisen puolesta ja sitten ehkä niin kuin just semmoista, että meidän myös ehkä tämä niin kuin suomalainen mentaliteetti on niin kuin vähän semmoinen, että ei ehkä uskalleta kauheasti niin kuin kysyä suoraan, että miten niin kuin nyt menee tai mitä tarkoittaa, että ei haluta niin kuin tunkeilla. Ja sitten se voi vähän kostautua joskus, koska sitten voi käydä niin, että se sairastava jääkin vaikka niin kuin vähän yksin, kun kukaan ei uskalla oikein niin kuin kysyä tai ottaa sitä asiaa puheeksi, ja sitten taas itse ei halua kuormittaa ketään. Että se on helposti semmoinen niin kuin noidankehä, mikä siitä voi niin kuin syntyä. Mutta monet ihmiset joutuu vähän sillain niin kuin puntsimaan, että mitä tämä nyt oikein niin kuin tarkoittaa ja miten tästä niin kuin eteenpäin sitten jatketaan. Joo, ja varmasti just niin kuin on totta kai niin paljon kuin on ihmisiä, niin on niin paljon tapoja käsitellä asioita, mutta varmaan ehkä ne yleisimmät on just sellaiset, että ei viitti ottaa puheeksi, ettei niin kuin rasita sitten sitä toista ihmistä, jos ajattelee vaikka, että se toinen ihminen ei halua niin kuin puhua siitä asiasta. Sitten voi olla se, että yrittää vaan itse niin kuin just tsemppaamalla vähän niin kuin painaa sitä asiaa alas, että no ei tässä mitään, että kaikki on ihan hyvin. Ei sitten tiedä loppujen lopuksi, että tsemppaako siinä itseään vai sitä toista ihmistä. Niinpä. Ja sitten voi tietenkin olla ihan semmoinenkin, että kauhistuu siitä asiasta niin paljon, että vetää sen ihan överiksi. Että tosiaan, niin kuin mäkin niin kuin puhuin tai sanoin, mainitsin sen kuolemaan, että sitten on tiedätkö, se, että ensimmäisenä ajattelee just, että no niin, oliko tämä tässä? Ja sitten alkaa kuormittaa sitä toista jo sillä, että no mitä nyt ja mitä nyt seuraavaksi ja miten sun lääkitys ja niin kuin tavallaan, että sitten sekin voi olla niin kuin yksi tapa. Että sitten sä niin kuin melkein pelästytät sen toisen niin kuin sillä, että no ei tässä nyt ole mitään, että lääkkeellä voidaan saada ihan hyvä niin kuin hoitotasapaino ja näin. Ja toinen on jo viemässä johonkin hoitolaan. Ja kyllä mä niin kuin muistan, että silloin kun mä kerroin niin kuin siitä, että nyt onkin niin kuin tämmöinen keissi, niin niitä suhtautumisia oli kyllä monenlaisia. Et muistan, että joku alkoi itkemään kauheasti ja varmaan semmoista tunsi niin kuin jotain myötätuntoa ja niin kuin surua. Ja niin kuin sulla just niin kuin ehkä sanoit, niin meni vähän niin kuin sillai, niin kuin pahimman kautta ja sitten taas joku toinen niin kuin vaan vähän lamaantui, että aijaa, että no mikä tämä nyt on tämä homma ja sillai, että oli monenlaista niin kuin suhtautumista, mutta sillai täytyy sanoa niin kuin kiitokset sulle ja kiitokset myös noille muille ystäville, että kukaan ei sitten kuitenkaan ole häipynyt niin kuin mihinkään. Että mun ei ole tarvinnut koskaan miettiä, että mä vaikka niin kuin menettäisin ystäviä tämän sairauden takia, koska mä tiedän, että semmoisiakin niin kuin tapauksia on, että sitten jotenkin niin kuin ne ystävyyssuhteet on saattanut kariutua jotenkin sen sairauden ja diagnoosin myötä, että sitten just ehkä ei ole sitten oikein frendit tiennyt, että miten niin kuin suhtautuu, niin sitten on ollut helpompi vaan vetäytyy kokonaan pois
Ja meille ei ole kyllä onneksi käynyt niin koskaan, että mun ei ole koskaan tarvinnut niin kuin miettiä, että kukaan olisi niin kuin mua hyljännyt tämän takia. Joo, ja mun täytyy tuohon vielä nyt korjata, että älä nyt sano, että kun sä sanoit, että sulla meni sen pahimman kautta, niin en mä sentään ollut sua mihinkään kärräämässä tai ajatellut, että tämä oli tässä. No. Musta tuntuu, että mä olin enemmänkin just se, joka niinku vaan silleen tsemppasi, että kyllä tämä tästä ja ei mitään, mutta sitten mä ehkä niinku omassa päässäni niinku saatoin sitten niinku miettiä, että no mitäköhän tämä nyt oikeasti tuo tullessaan. Että mä oon ehkä sitten enemmän se, että mä luon ehkä niitä kauhukuvia sit päässäni, mutta sitten mä Niin ja sä oot vähän semmoinen toiminnan ihminen, että mä muistan, mä muistan semmoisen keissin, kun mulla oli joku pahenemisvaihe ja menikö mulla jotenkin sit jalka tunnottomaksi tai jotenkin huonoon kuntoon. Ja ai kauhean, mitä se ja sit mä jotenkin laitoin jotain viestiä, että oliko siinä sitten joku semmoinen, että mä olin soittanut neurolle, mutta sitten mä en meinannut saada aikaa lääkärille, vaikka mulla oli se pahenemisvaihe päällä, että siellä oli jotenkin joku vähän hölmösihteeri tai joku. Ja sitten pakotin sen yhdistämään mut hoitajalle edes ja että mä saan kerrottua, että nyt on tämmöinen pahenemisvaihe käynnissä ja sitten ja sitten mä varmaan laitoin, en muista laitoinko sulle vai sinne meidän ryhmään siitä, varmaan vähän joku semmoisen valitusviestin, että hitto vielä, että mä koitin soittaa ja ei. Niin, ja kun se oli vielä sillä nyt mä muistankin, se sihteeri sanoi, että sinullahan on tämä kontrolliaika tulossa täällä 5 vuoden päästä, ja mä olin sillä että mulla on tämä pahenemisvaihe nyt, eikä 5 vuoden päästä. Niin sit sun kommentti oli sillä että no siis mitä hittoa, että sulla on siellä joku jalkalähdys irti ja ei suostu hoitaa sua. Ja mä olin, että ei mun jalka nyt ole mihinkään lähössä. Että ei se nyt putoa, ei mulla mikään lepra ole. Ai. No niin, joo, no tää kertoo ehkä siitä ymmärryksen tasosta. Ai. Joo. Joo, mutta sitten ja sä olit kauhean tuohtunut mun puolesta, että miksi ne ei nyt hoida ja miksi ne ei nyt ota tätä vakavasti ja sä olit ihan valmis jotenkin menee lankoihin pitkin, minä soitan sinne. Joo. Että kyllä täytyy ottaa hoitoon. Niin. Joo, no tästä kun tunnistan itseni, mä ylipäänsä aina muiden ihmisten kohdalla sellainen, että nyt hoidetaan loppuun ja nyt hoidetaan kunnolla ja sitten tehdään valitus, jollei asiat hoidu. Joo. Mutta miten silloin sitten kun mä sain sen diagnoosin, niin teikö sä jotain tutkimustyötä? Selvititkö sä itse, että mikä MS-tauti on, tai miettisikö sä sitä? Mä en muista yhtään. Siis luultavasti, koska mä olen tosiaan tämmöinen, että sit mä kyllä haluan tietää. Ja olen vähän liikaakin ehkä googletan asioita, mutta kyllä mä uskon, että luin niistä. Mutta se on myös se, että mitä on lukenut, että mitä loppujen lopuksi sit on ymmärtänyt. Jos miettii, että se on ihan eri asia kuitenkin lukea jotain semmoista, mikä ei ole itselle tuttua, koska silloin kun sutkin diagnosoitiin, niin tilannehan kuitenkin oli se, että sä olit tälleen päälle päin niin ihan kunnossa. Ja sä et ehkä myöskään sitten, voidaan siihenkin mennä, että myöhemminhän sitten kävi ilmi, että ehkä sä et ollutkaan niin kunnossa, mutta sä näytit näytit siltä ja toimit niin sitten tavallaan sit kun on saanut seurata sitä matkaa, niin tietenkin sitten ymmärtää koko ajan enemmän kuin on nähnyt ja liittyen kaikkeen lääkitykseen ja kaikkiin niihin pahenemisvaiheisiin ja mitä ne tuo tullessaan, kun sitten taas just siinä kohtaa. Ja tämä ehkä kanssa on just se, että esimerkiksi jos diagnoosi tulee semmoisessa tilanteessa, kun sulle se ihminen näyttää siltä, että sillä on kaikki hyvin, kuin se, että joku ihminen, joka olisi oireillut ja sä olisit nähnyt ne oireet ja sä olisit nähnyt, että vaikka se olo muuttuu ja sitten se diagnoosi tulee, niin siinäkin voi olla eroa siihen, että miten siihen suhtautuu ja miten sen kaiken ymmärtää. Kyllä, toi on varmasti ihan totta. Ja jotenkin, ja tosiaan silloin kun mä sairastuin, niin joo, mulla oli pahenemisvaihe siinä, minkä takia mä lähdettiin tutkimaan, mutta siinä kohtaa, kun
kun mä oon tosiaan saanut sen sit itse diagnoosin, niin mun oireethan oli sitten jo ohittunut. Ja sitten menikin niin kuin jonkun aikaakin ennen kuin mulla tuli mitään niin kuin uutta pahenemisvaihetta. Et päällisin puolin vähän todella siis vähän olin fyysisesti niin kuin ihan hyvässä kunnossa. Et ei siis, eikä tänä päivänäkään siis kukaan varmastikaan, ketä kadulla vastaan kävelee, niin pystyisi arvaamaan, että mulla on mitään niin kuin, tämmöistä perussairautta tai ainakaan niin kuin tämmöistä neurologista sairautta. Että, Toki tämähän on tavallaan sitten, niin kuin, jos puhutaan ylipäänsä sairauksista tai neurologisista sairauksista ja näin, niin onhan se, niin kuin mä ymmärrän tavallaan, että se on myös, voi tuntua tosi väärältäkin, että kun ihmiset perustaa vaan ehkä ne mielipiteensä sille, että miten se näkee, että se ihminen toimii, kun eihän se kerro mitään. Niin, nimenomaan. Tai se ei kerro kaikkea, korjataan. Kyllä. No miten niin kun, koeks sä, että onko mä jotenkin muuttunut diagnoosin myötä? Tai ei nyt varmaan ihmisen niin kuin sillai persoonan muutu, mutta No en mä kyllä sanoisi, että sä oot muuttunut. Toki se, mitä mä oon kuullut, että sä oot joskus sanonut, mä en tiedä, ootko sä sanonut sen täällä podcastissa vai ootko sä sanonut sen tuolla Instagramin puolella, että sulle ehkä tuli semmoinen vahvempi, tai on se diagnoosin jälkeen tullut vahvempi halu niin kuin toteuttaa asioita niin kauan kuin niitä voi toteuttaa, kun on semmoisessa niin sanotusti hyvässä kunnossa. Et onko se esimerkiksi vaikuttanut siihen, että koska sä oot muutenkin niin toimelias ihminen, ja välillä sä oot vähän liiankin toimelias minun mielestäni, niin tavallaan, että onko se sitten niin kuin se toimeliaisuus tavallaan vaikuttanut ja semmoinen aktiivisuus tehdä asioita. Kyllä mä luulen, että sillä on niin kuin ainakin joku vaikutus niin kuin ollut. Et oon mä niin kuin varmaan nuorenakin, mähän olen esimerkiksi tosi nuorena sillä lailla aloittanut niin kuin työnteon, ja niin kuin lukiossa jo kävin koulua ja kaikki mahdolliset syys- ja joulu- ja hiihtolomat ja kesälomat ja kaikki mä olin niin kuin aina töissä. Ja sama tahti sitten vaan niin kuin jatkui ja sitten olen niin kuin harrastanut ja sillä lailla, että kyllä varmasti niin kuin se perusluonne on jo niin kuin semmoinen, mutta sitten kyllä mä uskon, että toi niin kuin MS-tauti sitten on tuonut siihen vielä semmoisen niin kuin jonkun extra boostin, että just kun koko aika on vähän takaraivossa semmoinen, että kun vielä pystyy, niin sit pitää tehdä, vaikka siis voi hyvin olla, että pystyn vielä 30 vuotta, mutta jotenkin kun se on niin epävarmaa siis kaikillehan tulevaisuus on tietyllä tavalla niin kuin epävarmaa, mutta sitten kun on joku sairaus, niin siinä on vähän niin kuin semmoinen label jo niin kuin päällä, että sun kohdalla se on ainakin epävarmaa, että mitä niin kun tulevaisuus tuo tullessaan, niin sitten ehkä välillä koittaa niin kun kiirehtiä joitain asioita, vaikka niin kun hyvin voi olla, että olisi aikaa toteuttaa niitä vielä kymmeniäkin vuosia. Niin, ja toi on ihan totta, että sä oot tosiaan nuoresta asti jo ollut tosi aktiivinen tekemään, ja sulla on ollut monta rautaa aina tulessa, mutta ehkä tässäkin tullaan siihen, että siinä joskus parikymppisenä lukioikäisestä sinne johonkin vähän päälle parikymppiseen, mehän ei oltu niin hirveästi tekemisissä. Niin, meillä oli vähän semmoinen käppi siinä. Mä opiskelin siellä Ypäjällä ja sä olit jonkun pätkän Porissa ja muuta, että siinä oli muutama vuosi, että ei oltu niin aktiivisesti. Niin, ja sitten tavallaan tietenkään mä en ole myöskään niin kuin nähnyt sua just niinä vuosina silleen samalla tavalla, mitä sitten siitä niin kuin 27-vuotiaasta eteenpäin. Tai kyllähän me silloin oltiin sitten niin kuin varmaan ehkä 25 aktiivisemmin yhdessä, mutta et kuitenkin. Kyllä, niinpä. Silleen niin kuin nähnyt, miten sä paidat menemään, niin sitten tavallaan ehkä sekin, että kun tietää, että sitten välillä, kun sulla on just ollut vaikka niitä pahenemisvaiheita ja sä oot ihan kertonutkin, että nyt on niin kuin tosi väsynyt ja näin, niin sitten mä oon vaan miettinyt, että nyt ihan oikeasti, että nyt sun pitää levätä välillä. Niin, ja se on kyllä, niin kuin, mä arvostan niin kuin just esimerkiksi meidän niin kuin ystävyydessä sitä, että sä oot kyllä sillä suorapuheinen, niin kuin jopa välillä vähän raivostuttavan niin kuin suorapuheinen, mutta se on niin kuin ihan tervetullutta, koska no me ollaan tosiaan niin kauan, 30 vuotta tässä niin kuin oltu frendejä, että sehän on vähän semmoinen sisaruksellinen niin kuin se suhde, että sillä ei varmasti niin kuin uskaltaakin puolin ja toisin just niin kuin sanoa suoraan, että nyt niin kuin vaikuttaa toi sun meno vähän niin kuin joltain, ja sitten tietää, että toinen voi jo hetkeksi niin kuin loukkaantua, mutta sitten niin kuin saadaan sovittua, ja sitten taas myös niin kuin itse ymmärtää, että mistä niin kuin ne kommentit tulee, että ne tulee niin kuin siitä huolesta
ja niin kuin sellaisesta, koska kyllä mullakin on varmaan aika paljon ollut niin kuin sellaista, että tiedän itsekin joissain tilanteissa, että pitäisi vähän rauhoittaa sitä menoa ja hillitä, mutta sitä ei kuitenkaan jotenkaan halua tehdä, ja sitten jos joku vielä niin kuin pointtaa sen sillä lailla, että hei, että nyt niin kuin, että pitäisikö sun nyt vähän levätä, niin sitten vaan niin kuin sillä lailla nakkelee niskojaan ja on niin kuin, että kyllä minä olen aikuinen ihminen, kyllä minä itse tiedän. Ja sitten lopputulema on kuinka se, että 2 päivän päästä on niin kuin, että kun mä oon niin väsynyt. Niin sehän se on, että tavallaan, että jos mennään siihen, että kuin paljon sit haluaa, niin kuin, että omaa elämää niin sanotusti puututaan, tai jos niin kuin puhutaan tavallaan siitä, että miten, tai jos mennään siihen, että miten esimerkiksi haluaisi, että kaverit, niin kuin, että kuinka paljon haluaa, että siitä omasta tilanteesta puhutaan, tai sitten siihen puututaan, jos puututaan, nyt on väärä tai oikea termi, se on ehkä vähän negatiivinen. Mutta ja sitten toki voidaan myös niin kuin mennä siihen, mikä vähän keskeytyikin tuossa, mistä sä puhuit aikaisemmin, että sulla on ollut se onni, että kaverit ei ole tosiaan lähtenyt mihinkään. Mutta sekin varmaan niin kuin saattaa olla, että ehkä sitten just niin kuin se, että mekin ollaan oltu ystäviä niin kauan, niin se on vähän niin kuin perhe, että et sä nyt lähde semmoisessa. Noin vaan kävelemään. Niin. Ja sitten just se, että tavallaan, että minkälainen sitten se suhde on, millainen se ystävyyssuhde on. Se on toki tosi surullista, että jos joillain on käynyt niin, että on jäänyt tavallaan sen oman tilanteensa kanssa yksin. Joo, ja se on mulle ollut aina jotenkin kauhean niin kuin yllättävää kuulla, koska just Instagramissakin niin kuin on niin kuin kuullut näitä tarinoita ja ihmiset on mulle niin kuin kertonut, että miten on niin kuin mennyt. Ja sitten niin kuin esimerkiksi jotain semmoisia, että just että kaveriporukka on suunnitellut vaikka jotain niin kuin laivamatkaa, niin sitten sitä sairastavaa ei ole niin kuin edes pyydetty mukaan. Ja myöhemmin se on vaan kuitattu niin kuin jotenkin sillä lailla, että no kun ei me sitten tiedetty, että tarviiko sulla niin kuin varata joku invahytti ja onko siellä edes semmoisia. Mikä on mun mielestä niin kuin todella törkeätä, että jos nyt koet jonkun piston sydämessäsi, niin pyydä anteeksi ja niin kuin, älä tee niin. Kyllä aina voi niin kuin sit kysyä, että hei, haluatko sä lähteä mukaan niin kuin, ja mitenköhän tämä voitaisiin niin kuin järjestää. Et mun mielestä tommoset on niin kuin tosi tökeröi niin kuin settejä, ja meillä ei ole kyllä ainakaan niin kuin koskaan just ollut mitään, niin kuin tai ainakaan mä en tiedä, jos te olette ollut jossain Ibiza-osalla mun selän takana, niin se on sitten hyvin piiloteltu. Mutta en ole ainakaan niin kuin koskaan kokenut just, että mua ei oltaisi niin kuin pyydetty johonkin mukaan sen takia. Niin ehkä tuommoisessakin tilanteessa tulee, että sitten vaan niin kuin, ehkä siinä on ajateltu, että se menee jotenkin liian vaikeaksi. Että se on ehkä se ensimmäinen ajatus, että onko tämä nyt liian vaikeaa, vaikka ei tietenkään niin tarvitsisi ajatella, vaan että just vaan sitten kysyy siltä toiselta, että hei, meillä on tulossa tämmöinen reissu, me ei nyt ihan tiedetä, että miten se onnistuisi. Toki sekin, että sä sanot, että me ei nyt tiedetä, miten se onnistuisi, niin sekin taas riippuu siitä suhteesta. Niin. Että sekin voi kuulostaa jollekin vähän silleen, että kiitos. Niin. Mutta tavallaan se on myös, se olisi niin kuin rehellistä, että nyt on semmoinen tilanne. Niin. Ja katsotaanko, että onnistuuko se. Niinpä, ja sitten toki niin kun, MS-taudissa niin kun on se, että aina ei ole kysymys niin kun fyysisistä rajoitteista, että tosi moni kokee sitä fatiikkia, mikä on niin kuin mullakin ehkä se kaikista hankalin ja niin kuin sillä lailla rajoittavin niin kuin oire. Niin sitten just joku laittoi myös niin kuin sillä lailla, että koska hän useasti, ja mä ymmärrän niin kuin senkin skenaarion, että jos nyt vaikka on semmoinen frendi, kenen kanssa et on nyt ihan niin kuin viikoittain tekemisistä tai niin kuin muuten, ja sitten niin kuin koitatte sopia vaikka, että treffataan tai jotain, ja sitten se toinen aina peruu, koska sitä väsyttää, niin ehkä siinä sitten voi tulla niin kuin joku semmoinen, että no, että haluaako se niin kuin sitten edes nähdä, mutta kun se arki voi olla niin kuin tosi haastavaa ton sairauden kanssa ja se voi olla todella niin kuin uuvuttavaa, että sitten ehkä siinäkin kohtaa kannustaisin semmoiseen niin kuin vähän suorapuheisuuteen ja niin kuin kysymään suoraan, että hei, että onko kaikki reilassa tai jos ei nyt voida nähdä, niin haluatko vaikka soitella tai jotain. Sen sijaan ennemmin kuin sitten jättää, niin kuin, että no ei se varmaan taaskaan jaksa nähdä. Niin toisaalta ehkä sitten voisiko siinä sitten olla semmoinen vaihtoehto, että tavallaan että sanoo, että nyt mä en tiedä, että milloin mä jaksan. Ja sitten vaikka justiinsa viestien, just että soitetaan, lähetetään viestejä ja sitten ehkä se ihminen kysyy, jolla sitten on, kun hänellä on semmoinen fiilis, että nyt mä jaksaisin.
Koska toki sitten sekin, että jos aina kysyy ja aina toinen sanoo, että mä en jaksa, niin sittenhän siinä tulee helposti semmoinen olo, jos kokee, että minä olen aina se, joka kysyy. Ja onhan se niin kuin, jos se on tosi semmoista niin kuin jotenkin sit vähän yksipuolista tai että toinen koittaa tosi paljon aktiivisemmin kuin toinen, niin kyllähän siinä saattaa tulla vähän sit semmoista niin kuin turhautumista tai uupumista myös niin kuin sillä toiselle, että no en mä jaksa niin kuin koko aika penätä, että koska niin kuin sit vaikka repattaisiin. Mutta sitten tästä väsymyksestä tuli niinku se mieleen, että toki tämä nyt oli eri asia, että monta kertaa vaikka sovittaisi jotain näkemistä ihan, mutta sitten esimerkiksi jos on tämmöisiä jotain tapaamisia tai ollaan isommalla porukalla tai on joku meno ja sitten vaikka niin kun joku ajattelisi, että no ehkä se nyt ei voi tulla, kun se on aina väsynyt tai mitä ikinä, niin mun mielestä esimerkiksi hyvä esimerkki oli sellainen, kun meillä oli muutama vuosi takaperin meidän yhteisen ystävän polttarit. Ja sähän lähdit lepäämään kesken, niin kuin tavallaan kesken sen päivän. Mutta se oli ihan ok. Että sä tulit siksi aikaa, kun sä jaksoit, sä lähdit kotiin lepäämään. Sitten sä tulit uudelleen. Joo, ja se oli vielä semmoinen, meillä oli niin kuin, tavallaan 2-päiväiset polttarit, että mehän oltiin ensimmäinen päivä ja yö mökillä, ja sitten tultiin kaupunkiin toiseksi päiväksi, silloin oli myös siis törkeät helteet. Silloinhan oli ihan sairaan kuuma ja se kuumuus niin kuin vielä pahentaa. Ja mä luulen, että siinä on niin kuin, myös itsekin on niin kuin kasvanut tässä vuosien aikana niin kuin sen suhteen, että varmaan niin kuin, joitain vuosia sitten mä olisin vaan niin kuin väkisin puskenut sen koko 2 päivää niin kuin läpi. Ja sitten mä olisin niin kuin keräillyt itseäni sen jälkeen viikon. Ja se palautuminen olisi kestänyt tosi kauan, että nyt niin kuin on semmoista eri tavalla niin kuin myös rohkeutta jotenkin sanoa, ja mä silloin kun sitä jo suunniteltiin, niin mä mielestäni niin kuin sanoin, että tässä on sitten niin kuin todennäköisesti semmoinen keissi, että mun on pakko käydä jossain välissä niin kuin vähän viilentymässä ja vähän niin kuin lepäämässä, eikä edes niin, että mä olisin niin kuin kysynyt, että onko se ok, vaan mä vaan niin kuin sanoin, että mun täytyy tehdä näin, jotta mä pystyn menemään sen. Ja sitten se oli kaikille niin kuin ihan ok, ja kaikki oli, että joo, ei siinä mitään. Sitten mä muistan, mä tulin tänne himaan, mä menin jääkylmään suihkuun, nukuin 45 minuuttia, aivan taju pois, ja laitoin itteni uudestaan kuntoon, ja sitten takaisin keskustaan, ja bileet jatkuu. Niin, mutta se oli niinku tosi tarpeellinen. Enkä mä niinku ainakaan just usko, että kukaan, ei itse juhlakalu, eikä kukaan vieraistakaan niinku pitänyt sitä sit minään. Että mä olin sit hetken aikaa vähän muualla. No ei varmasti, ja kyllä kuitenkin se oma fiilis ja oma jaksaminen on kuitenkin tärkeintä. Ja kun tässäkään tilanteessa sä et kuitenkaan jättänyt ketään yksin. Et se toki olisi sit vähän, että jos se olisi kahdestaan jonkun kanssa, silleen, että no tämä oli tässä, kun olen väsynyt, lähden kotiin. Toki eihän sillekään voi mitään, jos on niin sitten on niin. Niin, mutta just ehkä se, että mä olisin myös hyvin voinut olla niin kuin sillä lailla, että kun mua rupeaa varmaan jossain kohtaa väsyttää, niin mä en mene sit ollenkaan. Että ehkä niin kuin just haluaisi korostaa niin kuin sitä, että on olemassa niin kuin erilaisia vaihtoehtoja ja erilaisia niin kuin toimintatapoja. Että aina ei tarvitse niinku just jättää välttämättä kokonaan menevättä, että voi mennä vaikka niinku hetkeksi. Ja mun mielestä se on aina ollut jotenkin tosi ihanaa, kun me ollaan porukalla vietetty ihan sama mitä uutta vuotta tai mitä vaan tämmöisiä niin kuin pippaloita, niin yleensä jossain kohtaa illalla mä saatan vähän väsähtää, koska jos on paljon ääniä ja on paljon keskustelua ja muuta, mitä mä joudun keskittymään ja seuraamaan tosi tarkkaan, niin siitä mä niin kuin vähän uuvahdan. Mutta musta on silti kiva niin kuin olla tavallaan mukana, vaikka mä en sitten välttämättä jaksa enää esimerkiksi keskustella. Ja mun mielestä on mennyt jotenkin niin kivasti, että sitten niin kun mun vähän annetaan olla niin kun rauhassa, että kukaan ei tule niin kun koko aika niin kun tökkimään, että no onko sulla nyt joku huonosti ja onko nyt joku, vaan useasti eräs nimeltä mainitsematon Aleksi tulee niin kun kerran kysymään, että hei, onko kaikki ok, pärjääksä? Sitten mä oon, että joo. Ja sitten se on niin kun siinä, että se on niin kun tavallaan noteerattu, että okei, että nyt Maria ehkä vähän väsähti, mutta mä saan kuitenkin olla siinä tilanteessa mukana ja multa ei niinku odoteta mitään toimintaa niinku siinä kohtaa. Et mun mielestä jotenkin menee niinku kauhean luonnollisesti ne tilanteet. Et helposti voisi ajatella sillä lailla, että no, et just, että en mä mene ollenkaan, koska sit mä en vaikka jaksa koko iltaa. Niin ei tarvii jaksaa. Se on ihan ok, että sitten jossain kohtaa niin väsähtää ja sitten voi just joko jäädä jonnekin vähän sivummalle hetkeksi aikaa niin keräilemään tai sitten siinä kohtaa lähteä kotiin tai mitä tahansa, mutta et ei niin kannata sillai
tavallaan itsekään torpedoida kaikkia niin kuin sosiaalisia kanssakäymisiä, että sen oman niin kuin jaksamisen mukaan, vaikka se olisi sit pienikin hetki tai muuta, niin se virkistää omaa olemista ja niin kuin arkea ja sitten ja sitten pystyy just kuitenkin osallistumaan kavereiden semmoisiin yhteisiin juttuihin. Niin, ja tässäkin tullaan paljon siihen, että mitä se on se kommunikointi niin kuin yhdessä. Just että se on kyllä niin tärkeää uskaltaa sanoa, miltä tuntuu ja mitä ajattelee ja mitä tarvitsee. Kuten sitten tietenkin myös se, että tavallaan että ne ystävät uskaltaa, eikä niin, että sitten vaan ajatellaan mielessään, että no toi varmaan sitä ja toi varmaan tätä. Niin toi on kyllä niin kuin pahinta myrkkyä, siis puolin ja toisin. Et sairastuvan ei pidä niin kuin ajatella, että no ne nyt varmaan ajattelee musta näin, ja sitten taas läheisten ja ystävien ei myöskään pidä ajatella, että no toi varmaan kokee näin. Että semmoinen, että asioista jotenkin, että ne puhuttaisiin niin kuin ääneen, niin helpottaisi varmasti niin kuin montaa tilannetta, että meillä on ehkä semmoinen niin kuin paha tapa helposti tehdä olettamuksia, ja sitten just, että ei jotenkaan uskalla niin kuin kysyä suoraan, että ei nyt tungettelee, ja jos ei se nyt haluakaan vaikka puhua siitä, voi ihan kysyä, että hei, haluatko puhua tästä? Ja sitten toinen voi vastata, että joo, haluan, tai ei, en halua, ja sitten jatketaan niin kuin siitä eteenpäin. Aivan, mutta ootko sä sitten kuitenkin sitä mieltä, että kumman olisi hyvä tehdä se aloite, että jos nyt vaikka ajatellaan, että on semmoinen tilanne, että ei olla kauheasti puhuttu, niin olisiko se kuitenkin helpompaa, että se, joka niin kuin sitten tavallaan sairastaa, niin hän tavallaan näyttäisi sitä vihreätä valoa tai niin kuin ottaisi ne asiat puheeksi? No toi on kauhea tapauskohtaista, koska tietyllä tavalla mä itse ehkä koen, että riippuen asiastakin tietysti, anteeksi mä keskeytän. Niin ja koska mä oon niin kuin tosi avoin, että mä oon kokenut aina helpompana esimerkiksi kertoa suoraan, että mulla on tämmöinen sairaus, kuin se, että mä keksisin jotain tekosyitä tai valkoisia valheita tai niin kuin mitä tahansa. Että mun mielestä se on aina ollut jotenkin helpompaa vaan läväyttää se niin kuin tiskiin. Mutta mä tiedän, että kaikki ei ole semmoisia ja kaikilla se ei todellakaan. Ja niin kuin monet haluaa niin kuin suojella yksityisyyttään jotenkin täysin eri tavalla. Esimerkiksi niin kuin sä oot paljon yksityisempi henkilö kuin mitä niin kuin mä olen. Niin sit mä mietin niin kuin semmoista, että jotenkin varmaan aika monella, ketä sairastaa, niin on jotenkin tosi niin kuin kova pelko siitä, että kuormittaa niin kuin muita ihmisiä. Et kun kaikilla on niin kuin omat työstressit ja kaikilla on niin kuin sitä ja tätä ja tota, että en halua lisätä niin kuin toisen taakkaa. Vinkki, mene terapiaan. Sille terapeutille maksetaan siitä, että se kuuntelee sua, se ei ole kuormittamista. Niin sitten ehkä niin kuin siinä kohtaa mä koen, että olisi helpompi, että se läheinen tai ystävä niin kuin tekisi sen aloitteen ja kysyisi, että hei, että miten sä oot voinut, haluatko sä jutella siitä? Aivan. Ja sitten jotenkin avaisi sen niin kuin keskustelun, koska tosi monella on varmasti niin kuin sellainen, että ei jotenkaan nyt halua niin kuin just kuormittaa tai lisätä niin kuin muiden taakkaa. Meillä nyt on tosiaan myös se hyvä puoli, että kun meillä on sillain niin kuin isohko tämä meidän tyttöporukka, että ei ole koskaan oikein tarvinnut miettiä, että kuormittaisi yhtä ihmistä, koska sitten kun on jutellut niin kuin yhdelle, niin sitten sä voit jutella toiselle ja kolmannelle ja neljännelle, että sä et niin kuin kaikkea sitä pura niin kuin vaan yhden ihmisen niskaan, vaan sit pystyy vaihtamaan niin kuin kohdetta, niin kukaan ei niin kuin kuormitu liikaa, mutta että sehän ei ole kaikilla sellaista niin kuin tilannetta, että olisi vaikka niin montaa ystävää, että joillain voi olla niin kuin se ihan 1 tai 2 semmoista oikeasti tosi läheistä, joille puhuu. Ja totta kai on myös sit, ystävän ja läheisenilläkin niin kuin oma vastuu niin kuin siitä, että jos tuntuu, että se toisen tilanne on oikeasti itselle niin kuin liian kuormittava, niin sitten siinäkin kohtaa mä toivoisin, että ei vaan niin kuin häivy kuvioista, vaan sitten jotenkin niin kuin saisi ehkä tuotua niin kuin sitä esiin, että hei, että nyt että mä huomaan, että sulla on niin kuin tosi vaikea jakso ja muuta, että pitäisikö meidän vaikka yhdessä pohtia, että pitäisikö sun käydä juttelemassa jossain tai koittaa sitten auttaa siinä asiassa eteenpäin, kuin että sitten on vaan sillä lailla, että en mä jaksa kuunnella valitusta taas tai muuta. Ja sitten päästäänkin muuten siihen asiaan, mistä mekin ollaan monta kertaa keskusteltu, että kun joskus haluaa vaan valittaa eikä kaipaa ratkaisuja, ja sitten niin kun ja monella meistä on tarve ratkaista se ongelma, ja esimerkiksi MS-tautihan on semmoinen, mitä sä et voi ratkaista. Kyllä, mutta ehkä tässä just tullaan sitten taas siihen, mitä se oli esimerkiksi just silloin alussa. Kun itsekin on tosiaan just semmoinen, että haluaa niin kuin ratkaista ja haluaa, että tehdään ja selvitetään, ja sitten kun ehkä sitä ei pysty ratkaisemaan tai selvittämään. Ja että sitten toinen oikeastaan haluaa vaan valittaa, että miten paskaa on, että
että on vaikka niin kuin saanut diagnoosin ja riittää, että toinen on sillä, että tiedätkö, että toi onkin oikeasti tosi paskaa, että mä oon pahoillani. Ehkä meillä pitäisi niin kuin jossain peruskoulussa, en mä tiedä, opettaa jotain lohduttamistaitoja, että se ei, koska se ei yleensä oikeasti vaadi niin kuin kovin paljon, että ehkä niin kuin vaaditaan sillä lailla helposti itseltämme niin kuin liikaa, että pitäisi just kyetä sit toista jotenkin terapoimaan ja just ratkaisemaan niitä ongelmia ja muuta kuin ihan vaan riittäessä, että on tietysti sillä lailla, että pour it in, kerro kaikki, mikä sua harmittaa ja surettaa ja mä oon tässä niin kuin kuuntelemassa. Ootko sä kokenut, että sä olisit joutunut jotenkin liikaa kannattelemaan muita, jos nyt puhutaan esimerkiksi siitä alusta, että Toki nyt kun on aikaa kulunut ja tosiaan niin kuin sanoit, että esimerkiksi meillä on tämä kaveriporukka, että aina tavallaan voisit vaihtaa sitä ihmistä, kenelle sitten kertoo näitä asioita tai vuodattaa. Mutta jos mennään niin kuin vielä sinne alkuun, niin sitten kun varmasti just eri ihmiset on eri tavalla niin kuin suhtautunut sunkin tilanteeseen, niin onko sulla jäänyt sieltä semmoinen olo, että sä oot joutunut niin kuin ehkä liikaa olemaan sellainen, että no ei tässä nyt mitään ja kyllä tää tästä. No tässä on varmaan vähän semmoinen keissi, että tietyllä tavalla joo, mutta mä vähän kyllä penään myös semmoista omaa vastuuta siinä asiassa, koska mä myös oon tosi semmoinen, mähän on ollut niin kuin meidän ystäväpiirin semmoinen vähän äitihahmo. Kyllä. Aina. Ja useasti niin kuin se, kenelle on aina voinut soittaa ja mä oon niin kuin tykännytkin siitä, että muhun on luotettu ja mulle on niin kuin uskallettu soittaa, kun on ollut jotain tiukkoja paikkoja tai muita ja niin kuin on semmoinen ihminen, että tekisin kyllä niin kuin perheen ja ystävien puolesta ja eteen niin kuin mitä vaan. Niin sitten ehkä niin kuin siinä oli sitä just, että en mä niin kuin koe, että, tai miten mä sen nyt sanoisin, niin kuin mä itse en varmaan halunnut kauheasti kuormittaa muita. Eikä välttämättä niin, että mä olisin joutunut lohduttamaan. Ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan? Joo, kyllä. Että varmaan niin kuin, voi olla, että siinä on ollut vähän molempia, koska niin kuin, tosiaan se oli niin kuin shokki monelle ihmiselle, niin totta kai niin kuin, aika helposti siinä niin kuin, joutuu sit siihen tilanteeseen, että kun sä kerrot, että okei, että mulla tuli nyt niin kuin tämmöinen diagnoosi, ja sitten just kun ihmiset ei tiedä, että mikä se on ja mitä se tarkoittaa, ja sitten ne on ihan, että oh my god, että mitä tämä nyt niin kuin tarkoittaa, ja muuta, niin sit se menee niinku semmoiseen, että no ei mulla ole nyt tässä mitään hätää, että kyllä mä nyt voin ihan hyvin ja tässä nyt on niinku näitä lääkkeitä ja kyllä tämä niinku tästä. Että se menee helposti semmoisen toisen ihmisen vähän niinku lohdutteluun, vaikka on itse se sairastunut. Mutta mä en osaa pitää sitä niinku kauhean, toki tietysti mä oon myös sairaanhoitaja ammatiltani, että mulla on ehkä niinku senkin takia vähän niinku voi olla erilainen niinku katsotaan tähän asiaan, että mä ymmärrän, että miten niinku ne kriisitilanteet toimii. Ja että tuskin kukaan tahallaan heittäytyy lohdutettavaksi siinä tilanteessa, ketä on niin kuin se läheinen. Että tuskin kukaan on niin kuin sillä lailla, että voi tämä on nyt minulle niin kauhea kriisi, että sinä olet sairastunut, vaan se on niin kuin luonnollinen reaktio. Ja sekin niin kuin pohjautuu yleensä siihen niin kuin huoleen siitä toisesta ihmisestä, mutta sitten se ehkä tulee ulos niin kuin vähän väärällä tavalla. Että joo, varmasti niin kuin voisi. Tai niin kuin ihanteellisin tilanne varmaan olisi se, että kun joku kertoo tuommoisen diagnoosin, niin sitten olisi sillä lailla, että okei, että toi niin kuin kuulostaa niin kuin hurjalle, miten sä voit, miten sä jaksat, miltä tämä sinusta nyt tuntuu, kuin että sitten just että lähtee semmoiseen niin kuin johonkin vaikka kauheeseen niin kuin kauhisteluun. Ja sekään ei mun mielestä niin kuin ole paha, niin kuin just siellä alussa totesinkin, että joku alkoi niin kuin itkemään ja kaikkea, koska se on, niin kuin, kun se on just shokki. Jonkun reaktio voi olla, että rupeaa nauramaan, ja jonkun reaktio voi olla se, että rupeaa niin kuin itkemään ja kaikkea, että ei niitä niin kuin voi sillai, niin kuin pitää pahoina tai väärinä niin kuin reaktioina. Et ehkä enemmän niin kuin mun kohdalla sit just niin kuin kysymys oli niin kuin siitä mun persoonasta, että sitten mulla tuli niin semmoinen niin kuin suojeluvaisto teitä muita kohtaan. Että sitten mä niinku aloin just vähän peitellä sitä, että no, et ei mulla ole tässä nyt niinku mitään ja kaikki on niinku ihan hyvin. Ja sitten säkin sen nosti tuolla esille, että sitten ehkä myöhemmin kävi ilmi, että ei se nyt ihan niinkään ollut, että ei ollut mitään, vaan että kyllähän mä sitten niinku voin oikeasti aika huonosti jo niinku jossain kohtaa, niinku siis psyykkisesti, että koska mä en itsekään oikein sitä, että mä varmaan niinku hoin sitä samaa niinku myös itselleni, että ei tässä nyt mitään ja niinku hommat jatkuu ja aloitetaan crossfit. Niin, aivan. Ja ehkä niin kuin tosiaan, kun kaikki on niin kuin ollut niin uutta ja näin, ja sitten kun toinen sanoo, että ei tässä mitään ja pahtaa menemään, niin sitten sitä vaan jotenkin on itsekin sokea sille,
että no onko tässä nyt sitten kuitenkaan kaikki ihan ok. Ja sitten joku ei toista nyt voi oikein niin kuin pakottaakaan sitten puhumaan tai niin kuin kertomaan, että jos ei se niin kuin itse halua, että toki voi luoda semmoisen niin kuin turvallisen ympäristön toiselle kertoo, jos haluaa, mutta et en mä varmaan niin kuin esimerkiksi oikein ollut sit ehkä valmis myöskään niin kuin näyttämään sitä semmoista heikkoutta tai että kuinka paljon sit mua niin kuin ehkä pelottikaan tai mitä kaikkia niin kuin ajatuksia siihen niin kuin liittyi. Niin, totta kai säkin oot tarvinnut sen oman aikas. Niin, että kyllä musta tuntuu, että sitten vasta, no siinähän nyt odotan, että mä oon saanut diagnoosin 2013, 2015 ihan siinä loppuvuodesta, vuodenvaihteesta, niin silloinhan sitten loppuviimein mut ohjattiin tonne niinku kriisipolille, missä mä aloitin sit psykologikäynnit ja mistä sieltä sitten niinku ruvettiin puhumaan siitä psykoterapiasta ja sieltä sitten loppuviimein puolen vuoden jälkeen se lähete tehtiin ja sitten mä kävinkin 4 vuotta terapiassa sitä käsittelemässä, että aika pitkä niinku 3 vuotta siinä oli sitten niinku välissä semmoista aikaa, että itsekin eli varmaan jossain vähän semmoisessa niinku kieltoreaktiossa ja ei ollut semmoisia työkaluja niinku oikein itselläkään niinku käsitellä sitä, että mitä kaikkea tämä nyt niinku meinaa. Ja ei ollut halua niin kuin pysähtyä sen asian äärelle, että mitä tämä nyt niin kuin oikeasti tarkoittaa tai tarkoittaako se yhtään mitään ja mitä niin kuin tunteet musta herää. Että sitten vasta siellä terapiassa sit, niin kuin pikkuhiljaa jotenkin alkoi aukeamaan niin kuin semmoiset lukot. Ja varmaan siinä kohtaa mä oon sitten niin kuin ruvennut ehkä teidänkin kanssa niin kuin enemmän tai avoimemmin niin kuin keskustelemaan sit siitä, että no et itse asiassa tässä nyt niin kuin, olikin vähän paskat fiilikset. Tarjotaanko sitä terapiaa, onko se niin kuin ihan sellainen, minkä tavallaan saa, kun tuommoisen diagnoosin saa? Ei. Siis ei mitään, siis eikö tarjota niin kuin... Ei, ei. Ja tästä mä oon niin kuin sanonutkin kyllä muutaman kerran, että mun mielestä niin kuin kuka tahansa, ketä saa niin kuin jonkun tämmöisen diagnoosin jostain niin kuin vakavasta sairaudesta, niin mun mielestä siihen ihan ehdottomasti pitäisi, tämä on sitten taas tietysti resurssiasia, en mä tiedä, onko niin kuin millään sairaanhoitopiirillä tai hyvinvointialueella, mitä nämä nyt nykyään onkaan, niin resursseja niin kuin semmoiseen, mutta mun mielestä ehdottomasti pitäisi kuulua niin kuin joku 2 tai 3 kertaa ihan siis jonkun psykologin tai psykiatrisen sairaanhoitajan tai jonkun kanssa semmoista niin kuin käyntiä. Kyllä, koska se on niin kova kriisitilanne kyllä siihen alkuun. Kyllä, ja ylipäänsä se, että niin kuin ihan sen perheenkin, tai ne lähimmät, ketä ne sitten ikinä onkaan ne lähimmät, niin. Että tavallaan, että saisi sitten heidätkin niin kuin sinne niin kuin tämmöisen ammattilaisen kanssa keskustelemaan siitä, vaikka se olisi sitten se kerta tai 2 kertaa, niin ehkä sitä niin kuin myös sit tulisi tavallaan paremmin sitä ymmärrystä jo siinä alkuvaiheessa. Kyllä, ja siihen alkuun ainakin, niin kuin mä muistan, että just kun alkoi niitä lääkityksiä ja niin kuin kaikkea, niin se on, ihminen ei ole kauhean vastaanottavainen niin kuin siinä niin kuin ihan alussa, että silloinkin kun olen just ollut sitä diagnoosia kuulemassa, niin mä muistan, että sitten vaan oli, että joo, ja että sitten aloitetaan lääkitykset, että tuu tänä ja tänä päivänä ja tänne, ja sitten mä sain sieltä niin kuin vinon jotain vihkoja, lippuslappusia ja muita, ja siis mähän katsoin niitä ekaa kertaa 5 vuotta myöhemmin. No niin. Niistä lippulappusia. Okay. Eihän mä ollut niin kuin mitenkään semmoisesti, niin kuin, että mä olisin jotenkaan, että mikään olisi mennyt niin kuin tonne niin kuin takaraivoon asti, tai että olisi ollut niin kuin kyky tai halu edes siinä kohtaa sitten ruveta tutustumaan mihinkään, kun on vaan niin kuin semmoisessa sumussa, että mitä hittoa tässä just tapahtui. Että se on niin absurdi tunne. Tunti sitten sä olit niin kuin tavallaan terve. Ja nyt yhtäkkiä kaikki meni uusiksi. Aivan. Ja sä et olekaan. Ja just sairaus, mistä ei voi niin kuin parantua, niin onhan se nyt, kyllä se nyt vie aika niin kuin maton jalkojen alta. Niin ja kaikki, anteeksi mä sanon tähän väliin, niin. että tuli vaan mieleen toi, että tavallaan että se, että on käynyt kaikkia noita niin kuin asioita läpi ja sitten siihen vielä sullakin alkoi sit ne lääkitykset ja se lääkkeen ottaminen ja kaikki, mikä oli sulle niin kuin tosi vaikeaa. Niin jos miettii, että kaikki noi, mitä siinä on ollut ja sitten siihen ei ole saanut mitään ammattiapua. Ja en varmasti osannut myöskään niin kuin pyytää. Niin. Että jos mä olisin niin kuin itse osannut pyytää tai myöntänyt niin kuin aikaisemmin, että nyt on niin kuin tosi... Siis kyllähän mä niin kuin itse asiassa niin kuin siinä jossain kohtaa, kun mulla oli silloin vielä noita pistettäviä lääkkeitä, niin soitinkin, että nyt tämä ei niin kuin oikein sujuttaa homma. Ja sitten mulla varattiin aika hoitajalle, että katsotaan pistostekniikka uudestaan ja semmoisia. Ja kävin siellä ja ei ollut pistostekniikassa mitään vikaa. Että ehkä niin kuin siinä kohtaa olisi pitänyt tunnistaa jotenkin
paremmin niin kuin se, että se oli sit jo ehkä semmoinen ensimmäinen, niin kuin, en mä nyt halua sanoa avunhuuto, mutta eikö se niin kuin semmoinen, että jos silloin jo oltaisiin jotenkin oltu sillä lailla, että no hei, että haluaisitko se niin kuin vähän nyt vaikka jutella niin kuin tästä asiasta enemmän tai muuta. Tai mulla on semmoinen mielikuva, että se sairaanhoitaja silloin ehkä niin kuin sanoikin sillä lailla, että kun mä olin tosiaan opiskelija, että no pitäisikö sun mennä vaikka koulupsykologille. Niin. Ja sitten mä olin sillä lailla, että niin. Ja sitten mä en koskaan tehnyt sen asian eteen mitään. Että ei niin, että se jätetään niin kuin siinä kohtaa sen toisen, koska hyvin harva oikeasti siinä kohtaa sit hakee sitä apua. Että ottaa sen luurin käteen ja että no totta, että soitapa niin kuin tuolle psykologille, että se olisi niin kuin helpompi, että se tulisi niin kuin sieltä suunnalta, että hei, että haluaisitko sä käydä juttelee, mä voin varata sulle ajan. Kyllä, joo, toi on ihan totta ja sehän niin kuin pätee sitten jo niin kuin ylipäänsä missä tahansa tällaisissa, jos niin kuin puhutaan mielenterveysongelmista tai mistä vaan, missä tarvitsisi niin kuin just tollaista apua, niin se, että kun se on aina se, että itse pitää, että annetaan tyyliin puhelinnumero, että no soittelepa tonne tai ota selvää. Ja itse asiassa nyt täytyy mainita tähän väliin, koska tiedän, että kuuntelijoissa valtaosa on MS-tautia sairastavia, niin mulla oli tuossa nyt vielä myöhemmin semmoinen aikuispsykiatrian kontakti, ja siellä psykiatri itse asiassa sanoikin, että jopa 50% MS-tautiin sairastuvista sairastuu masennukseen. Ja se on aika alidiagnosoitua, että jos sairastat neurologista sairautta ja koet niin kuin masennuksen oireita tai niin kuin haasteita, niin rohkeasti hae ja pyydä niin kuin apua, koska se voi oikeasti olla niin kuin tämmöinen liitännäissairaus tavallaan, jos voisi sanoa niin kuin siihen MS-tautiin liittyen, että et ole hullu eikä sinussa ole niin kuin mitään vikaa, vaan niin kuin se on tosi yleistä. Ja joo, minun työdiagnoosi oli yleistynyt ahdistuneisuushäiriö, mutta kyllähän mulla oli niin kuin, siis todella paha masennus, niin kuin sit myös todettiin sen terapian aikana. Ja sitten käytin hetken aikaa lääkkeitäkin ja sillain. Ja se on kyllä ollut mun pelastus. Et sen lisäksi, että niin kun on ollut niin kun ystävät ja läheiset niin kun tukena, niin oli myös todella hyödyllistä käydä juttelemassa ihan ammattilaisen kanssa kaikista asioista. Voisi ehkä sanoa vielä tähän ystävyysasiaan ja siihen, että on niin kuin sitä semmoista tukea, niin toki toikin on tosi hyvä, että on niin kuin vertaistukea. Tämä, missä säkin oot ollut, onko se MS-nuorten joku tällainen ryhmä tai näin, niin on tosi hienoa, että on tällaisia myös, että sit saa sitä tukea esimerkiksi sitä kautta myös ja varsinkin tietenkin sit sellaisilta ihmisiltä, jotka niin kuin käy samaa läpi. Ja säkin teet oikeasti tosi hienoa työtä Instagramissa ja se sun blogi ja varmasti se on niinku sellainen, mihin niinku paljon ohjautuu, kun ihan googlettaa asiasta. Että siellä on niinku oikeasti sellaisen, niinku, ei niin sanotusti niinku ammattilaisten tekstiä, vaan niinku ihan ihmisen, joka oikeasti niinku itse on kokenut ja sitten tämä sun podi ja kaikki, niin tämä on tosi hienoa, että sä teet. Niin, kyllä mä niinku jotenkin ainakin, tai ehkä se on just kummunnut siitä, että silloin itse niinku vasta sairastuneena oli tosi vaikea niinku löytää just sitä semmoista vertaistukea ja muuta, ja sitten haluaa itse tarjota niinku muille sitä, mitä silloin olisi itse kaivannut. Että niin ihan niin just kun sinä ja kaikki mun ystävät niinku onkaan, niin silti se vertaistuki on niin kuin sit ihan omanlaisensa juttu. Totta kai. Että siinä on niin kuin erilaista ymmärrystä ja muuta, että se on, molempia tarvitaan ehdottomasti. Joo, mutta hei, kiitos Jenni tosi paljon, että tulit mun kanssa tänne höpöttelemään ja keskustelemaan tästä asiasta ja toivottavasti tätä jaksoa ehkä kuuntelis myös sellaiset, ketkä ei itse just sairasta, että on vaikka niin kuin siinä läheisen tai ystävän roolissa ja saa ehkä niin kuin jotain irti ja jotain työkaluja, niin kuin, että miten kohdata se sairastuva, kun hän siitä diagnoosista niin kuin kertoo, tai sitten vaikka myöhemminkin. Kiitos, että suostuit tulla tänne mukaan juttelemaan. Kiitos, kun sai tulla. Ja sanottakoon tähän, että jos selkeästi jäi joku aihe, mitä ei keskusteltu, niin varmaan Marialle voi laittaa viestiä, niin ehkä Maria voi jatkaa sitten Instagramin puolella, tai voidaan vielä jatkaa jostain. Hei, ehdottomasti, kyllä, juurikin näin. Voin Instagramin kautta välittää myös kysymyksiä Jennille, jos joku haluaa vielä tarkemmin kuulla jotain Jennin kantaa johonkin asiaan. Mutta nämä höpöttelyt nyt tältä erää tässä ja ensi jaksossa sitten taas toinen sairastava vieraana. Ja
ja kuullaan sitten vähän lisää niitä kokemuksia, niin kiitos kun kuuntelit ja kuullaan sitten taas ensi viikolla. Moikka!